Moikka! Mä oon Veera ja mä esittelen teille nyt mun rakentaman eläinsolun. No niin, tässä on meidän eläinsolu. Ja heti alussa kerron, että eläinsolulla ei ole soluseinää. Eli eläinsolua ympäröi tämmönen kaksikerroksinen puoliläpäisevä solukalvo. Eli tämä tässä. Solukalvo koostuu fosfolipidi-, proteiini- ja kolesterolimolekyyleistä. Ja tämän solukalvon tehtävä on säädellä aineiden kulkua solun sisään ja solusta ulos. Eli tämä solukalvo toimii vähän niin kuin liikennöitsijänä. Sitten meillä on tumakotelo, tämä keltainen, joka ympäröi ja rajaa tuman, tämä valkoinen. Tumassa on suurin osa solun perintöaineksesta, eli DNAsta. Ja tuma toimii solun toiminnanohjauskeskuksena, eli säätelee solun aineenvaihduntaa, määrää yksilön periytyvät ominaisuudet, säätelee geenien luentaa ja näin ollen proteiinien valmistusta. Ja tässä tumassa tapahtuu DNA-replikaatio, eli kahdentuminen ennen tuman jakautumista. Ja tämän tuman jakautumisen yhteydessä keskusjyväset, eli nämä vihreät täällä, 2 kappaletta ja vastakkaisina päädyissä, osallistuu tumasukkulan muodostumiseen. Ja tämä tumasukkula vetää tuplaantuneet soluelimet ja kromosomit vastakkaisiin solun päätyihin kasvattamillaan mikrotubuluksilla. Ja nämä mikrotubulukset on vähän niin kuin täältä tulisi tämmöisiä sormia niin sanotusti. Sormet, jotka nappaa kiinni näihin soluelimiin ja kromosomeihin, jotka sitten vetäytyy sisäänpäin taas kasaan tänne, jolloinka noin tuplaantuneet soluelimet ja kromosomit puolet päätyy tonne ja puolet päätyy tänne puolelle. Tumassa tapahtuu myös proteiinisynteesin transkriptio, jolloin DNA luetaan mRNAksi, eli esiaste-RNAksi. Proteiinisynteesin translaatio tapahtuu solulimassa, kun mRNA siirtyy tumasta tumahuokosten kautta solulimaan. Eli täällä tumakotelossa, tämä keltainen, niin siellä on semmosia pieniä reikiä, eli tumahuokosia, jonka kautta sitten tämä esiaste-RNA pääsee tänne solulimaan. Eli solulima on koko tämä solun tila. Solulima koostuu suurimmaksi osaksi pelkästään vedestä, mutta siellä on myös muita aineita. Tämä solulima toimii hyvänä liuottimena ja solun kemialliset reaktiot tapahtuu täällä. Se on erinomainen tämmöinen kemiallisille reaktioille. Sitten meillä on karkea solulimakalvosto, tämä vihreä. Se on tämmöinen vähän kiemurainen soluelin. Ja tämä karkea solulimakalvosto on peitetty ribosomeilla, eli täällä meillä on myös ribosomeja vapaana solulimassa, mutta niitä löytyy myös täältä karkealta solulimakalvostolta. Tämän karkean solulimakalvoston päätehtävä on valmistaa ja muokata proteiineja. Sitten meillä on myös sileä solulimakalvosto, eli tämä karkea solulimakalvosto niin muuttuu sileäksi solulimakalvostoksi. Eli se on vähän niin kuin jatkumoa tälle karkealle. Ja tällä sileällä solulimakalvostolla, niin täällä tosiaan ei ole ribosomeja. Ja se taas muokkaa lipidejä sekä tekee myrkyllisistä aineista vaarattomia. Sitten täältä löytyy myös Golgin laite, tämä punainen. Se on vähän samantyyppinen semmoinen kiemurteleva soluelin. Se koostuu kalvorakkuloista ja tämä muokkaa, lajittelee ja pakkaa proteiineja sekä lipidejä kuljetettavaksi solun sisällä ja sen ulkopuolella kalvorakkuloihin, joihin on liitetty sokereita. Eli näistä tulee sitten
proteiineja. Tämä Golgin laite osallistuu myös lysosomien muodostukseen. Ja lysosomit, nämä vaaleanpunaiset täällä, niin hajottaa aineita ja toimii solun kierrätyskeskuksena. Sitten meillä on myös tämmöisiä oransseja peroksisomeja. Ne hapettavat rasvahappoja ja osallistuvat myrkyllisten yhdisteiden hajotukseen. Ja peroksisomeja löytyy runsaasti esimerkiksi maksasoluista, ja maksahan on tunnettu meidän myrkyllisten yhdisteiden hajotuksesta. Sitten viimeisimpänä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, niin meillä on mitokondrio. Täällä on avattu mitokondrio ja täällä on ihan vaan mitokondrio sellaisenaan. Halkaistu mitokondrio siis. Täältä näkyy myös ribosomeja. Mitokondrio vastaa soluhengityksestä ja tuottaa ATP-energiaa solun käyttöön. Toimii siis solun energian tuottajana ja mahdollistaa siten solun kaikki muut toiminnot. Mitokondrio sisältää mitokondrionaalista DNAta, joka periytyy ainoastaan äidiltä lapsille. Mutta tässä on tämä mun eläinsolumalli kokonaisuudessaan erittäin yksinkertaistettuna ja toivottavasti tästä sai jonkunnäköisen kuvan, miltä eläinsolu näyttää ja mitä toimintoja täällä tapahtuu. Ja mä halusin tehdä tämän mallin syötävistä osista. En ihan onnistunut kokonaan tässä, mutta mä katsoin mitä kaapista löytyy ja sieltä löytyi tämmöisiä herkkuja ja teen paljon kakkuja vapaa-ajalla, niin sieltä löytyi vähän kaiken näköistä kakkujen koristeluun tarkoitettua juttua. Ja sitten mä löysin Kinder-munan viime pääsiäisestä. Niin sekin tuli käyttöön tässä. Sain avattua sen ja sain tehtyä tosta tommosen tumakotelon. Ja tää kastehelmikulho toimi hyvin solukalvona, joka on puoliläpäisevä, sillä läpinäkyvyytensä ansiosta se muistuttaa hyvin siitä solukalvosta mun mielestä. Golgin laite ja solulimakalvosto oli vähän vaikeampia toteuttaa muotonsa puolesta, niin siinä jouduin ehkä vähän miettimään, että miten mä sen toteutan, mutta sain lahjapaperi nauhasta tehtyä ihan kelpo soluelimet ehkä. Ja mun on pakko sanoa, että tää oli erittäin hyvä tehtävä, sillä nyt solu ja sen rakenteet muistuvat mieleen ehkä vähän paremmin, kun on joutunut itse vähän miettimään ja prosessoimaan solun toimintoja ja näitä itse soluelimiä vähän niin kuin tarkemmalla otteella, kun piti keksiä, että miten ne toteuttaa tässä projektissa ja minkä kokoisia ne on. Ja mä oon yrittänyt pitää nämä suht oikein kokoisina tai sopusuhtaisina toisiinsa. Niin erittäin mielenkiintoinen tehtävä. Voisin ihan hyvin toteuttaa tämmöisen samanlaisen myös kasvi- ja sienisoluista ja myös bakteerisolusta. Oikein hyvä tehtävä. Kiitos siitä.